One love. Two love. Hand out. One, three. Two, three. Hän asuu Helsingissä ja opiskelee pelaamisen ohella suunnitelmissa tällä hetkellä. Pääsuhtis tuossa kuralla menettämällä on ollut Rinnan voittamalla Tampere-Oikeudessa vuonna 2015. Ja sitten puolestaan Sanna, kasvituotias PSA-sateellisella. Sanna menenyt PSA-sateellisella tällä hetkellä 199. Kuran toistaiseksi korkean rankkiin on ollut 249. Sanna oli 2018 kilpailussa neljäs. Asui Helsingissä ja Kuossin treenaamisen ohella töihin uudessa tukistuotteessa. Varastettiin Kuossuralla kautta neljä parhaan joukkoa poliittisessa aikuisvuoden kilpailussa 2018. Hyvä peli. And out. Kuossin. Yes, sir.
Ainoa. Four, five.
fund. Thank you.
Good one. Thank you.
Monroe. Thank you.
If you play a loose drop, you have to clear. My dream. Thank you.